ていて、torkkukoulua väriä mustiksi hiuksia, turha luulla näin intiimme teemme. Se on se rakkarin luu, joka aivoja painaa, vaatii anna mennä vaan. Se on se rakkarin luu, se sanoo kun sä oot painaa, mitään et kukaan sä saa. Se on se rakkarin luu, joka aivoja painaa, vaatii anna mennä vaan. Se on se rockarin luu. Hankia se maa, kerä sairaasti mammana. Mäkin luulin, et mä pärjään niin. Pärjään niin. Vitti komerosta putsi päähän, kun kolahtaa. Se pistää sun sydämen Kaisella meillä on oma luumme, eikö? Luultavasti ainakin. Mitä? Joo, se on okei. Otetaan pieni ääninäyttö. Te olette yliinnokkaita. Kauhavan kirkkotuori kuoro paikalla. Minä ensin, sitten te. Okei. Ihan mahtavaa. Ota nyt äkkiä Facebookiin, vedetään vielä kertaa. Mä tulen yhtään niin paljon Facebookiin, että jes, tästä tulee paljon hyvää kautta. Odotan nyt mä ensin ja sitten, sitten kaikki muut ja sää koko ajan. Joo. Okei. Hei. Pannaan niinku poikki sitten. Pientä vaikeusastetta. La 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 la. Ja teidän vuoro. Mitä sanoo pojat? Menikö hyvin? Hyvä. Tuomaristo antoi täydet pisteet. Tää on miljoonasateen teille.
tarjoama kesäinen ilmainen alkoholitestimittari. Jos pystytte laulamaan tuon teeman niin kuin mun perässä samalla tavalla, niin ei muuta kuin autorattiin. Kokeillaan. La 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 la. Tarkemmin harkittua, niin taidan perustaa Kauhavalle taksifirman. Okei. Okay. Oli kyllä kiitettävää laulamista. Kysy vaan. Musta letukka. Onko minulla ollut musta letukka vuonna 80 Lapualla?
Kyllä se oli joku muu, joka sua petkutti. En ollut. Rouhasta on kotoisin kyllä ja mä oon ylpeä siitä. Joo. Keskustellaan nää sitten keikan jälkeen. Mutta aplodit hänelle, hän loistava tanssija. Luultavasti Kauhavan parasta tanssia. Joo, kyllä. Hei, meillä on tapana nykyään, kun meillä on niin vanha bändi, meillä on 35-vuotis juhlavuosi meneillään. Ja niin joo, antakaa vaan aplodit. No ei edes huomaa, kun te vedätte aplodit. Jätkät, hei, kelle taputetaan? 35-vuotis juhlavuosi meneillään, niin meillä on aika valtavasti noita biisejä, niin sitten me halutaan soittaa semmoisia vanhoja biisejä aina välillä, mitä me ei ole pitkään aikaa soitettu. Ja keikkabussiin, kun me nousemme aamusella, niin siellä on, keikkabussiin nousemme aamusella, niin siellä on semmoinen iso taulu, missä on kaikki ne 1500 biisiä, mitä me ollaan tehty. Ja sitten joku aina ottaa sen tikan ja heittää, että toi biisi me soitetaan tänä iltana. Niitä on kaksi, nyt tulee se ensimmäinen. Tätä ei ole soitettu siis varmaan niin kuin 2000-luvulla lainkaan. Lelukaupan Häät-albumin aloittama biisi, sarjakuva Tyttö. Ette varmaan edes muista biisiä, mutta näin se menee. Mäkään muistan. Kaunis sarjakuva tyttö rakkaani.